Ja tänään vietetään, vaikkei kelistä niin uskoiskaan, niin Heinolan joulun avausta 2015. Aloitetaan virallinen ohjelma sillä, että pyydetään lavalle Heinolan elinkeinojohtaja Heikki Mäkilä avaamaan virallisesti tämä päivä ja tämä joulu. Kiitos. Tässä on semmoinen pieni ero. Kesän avaukseen nyt on ainakin 5 astetta lämpimämpää. Ja täällä on ainakin 10 kertaa enemmän väkeä kuin oli kesän avauksessa. Oikein paljon tervetuloa teille kaikille. Todella mukava nähdä sankoin joukoin ihmisiä ohjelmassa sitten. Tai Jari oikeastaan voikin kertoa, mitä meillä on ohjelmassa. No niin, hyvää päivää kaikille. Ja meillä on kunnia julkistaa vuoden 2015 Heinolalainen. Tänä vuonna Raadissa olivat kaupunginjohtaja Jussi Teittinen, Heinola valtuuskunnan puheenjohtaja Tarmo Pipatti, kaupunkisydämen toiminnanjohtaja Irja Mallinen Valkeinen, Heinolan yrittäjien puheenjohtaja Juha Tähkänen ja yrittäjänaisten puheenjohtaja Outi Aikala-Sineen. Tänä vuoden valinta oli meille todella helppo. Päädyttiin henkilöön, joka yhdessä lemmikkinsä kanssa on tehnyt Heinolaa todella hienosti tänä vuonna tunnetuksi. Sekä muun muassa tuolla asuntomessuilla ja sitten täällä Heinolassakin tehnyt paikallisesti aivan loistavaa työtä lasten parissa. Tämän vuoden Heinolainen on Mario Suosalo ja Ormokki Koira. Oikein hyvää joulun aikaa kaikille heinolalaisille. Hammaspesukoira Orvokki ja hänen emäntänsä Marjo kiittävät loistavaa suun terveydenhuollon työyhteisöä. Valtavasta rohkeudesta tämmöisen täysin ennalta tuntemattoman asian edessä. Näin porilaisena Heinolassa jo 13 vuotta asuneena voin sanoa, että hitaasti katsoivat, kun sanoin, että otan koiran mukaan. Elikkä kiitokset Eero Aaltosetälä, Satu Lahnalahti ja työyhteisö. Kiitoksia kaikki te vanhemmat, jotka olette antaneet positiivista palautetta. Kiitokset kaikille lapsille päiväkodeissa, kerhoissa, kouluissa, jotka ovat silmät soikeena kertoneet, että se Marjo sanoi näin ja se Orvokki teki näin. Siitä se lähtee. Hampaiden peseminen koskettaa ihan jokaista. Ne pestään aamuin, illoin ja väli keskipäivälläkin. Hirvittävän vanha juttu, mutta tällä kertaa tällä uutena asiana, uudella tavalla tuotuna esiin. Orvokki kiittää, kumartaa ja emäntä kantaa ja kumartaa ja kiittää. Kiitos. No niin, ja tähän jatkoksi sopii tuossa joulumaassan pöytä, jonne Orvokki menee tervehtimään lapsia ja muitakin lapsen mielisimpiä ihmisiä ja siellä on tarjolla erilaista hammastahnaa, eikö näin? Kyllä. Orvokki on saanut hammaslääketieteen päivillä kovasti kiitosta ja erilaiset hammastahnafirmat ovat nyt osallistumassa heinolalaisten puhtain hampain vietettävään jouluun. Näin. No niin, ja seuraavana mennään sitten. Elinkeinojohtaja Heikki Mäkelä menee avaamaan tuon joulumaan, johon toivotaan ihmisten tutustuvan. Mutta nyt ole hyvä Heikki ja avaa joulumaa. Ja isot aplodit, portti on auki ja ei muuta kuin tutustumaan. Ja seuraavana sitten kuuntelemme joululauluja tai musiikkiesitystä, josta vastaavat Satu Pekkala ja hänen säestäjänsä Kai Kiri. Tervetuloa. Jatkuvan
vaikka onkin kaukainen, satain vuotten takainen, silti aina läheinen. Tulee joulukultainen, joulun valon sydämiimme tuokon lailla tähden sen. Taru, josta muistelmiimme saamme joulun ikuisen. Vaikka onkin kaukainen, satain vuotten takainen, silti aina läheinen. Tulee joulukultainen. Kiitoksia. Eli täältä löytyy nyt Katjan tarinatuokioiden osallistujat, eli tarinatuokiot alkavat tuossa hetken kuluttua. Tuossa 12 jälkeen tällä lavalla tulee esittäytymään Heinähatun ja Vilttitossun hahmoja. Ja tämä Heinähattu ja Vilttitossuhan tulee keväällä sitten tuonne Heinolan lukiolle esitettäväksi, niin tulee tällainen ennakko esittäytyminen sitten näiltä roolihahmoilta. Kinakulhot on, saatika uunin käytöstä ei kyllä varmasti tulisi yhtään mitään ilman isosiskon ohjausta. Tämä tutkitaan vielä, tarvitsemme hiukan lisää aineistoa. Tässä rupesi kyllä vähän hiukumaan, että jos käytäisi kahvin kautta. Minä toinkin mukanani hieman joulutorttuja ja muuta suussa sulavaa. Mentiin. Eiköhän lähdetä. Minä haluaisitte 10 torttua. Vilttitossu, sinun pitää olla yksi vain. Eikö 10? Kaupungin jouluvalojen sytytystilaisuuteen. Tämä on 5. kerta, kun olemme täällä yhdessä sytyttämässä Suomen joulukuukaupungin valoja. Mukava, että teitä on näin paljon. Täällä meitä on joulukukki tietenkin on tullut mukaan. Ja me joulukuupään näköiset henkilöt olemme Jaana ja Tuomo. Ja sitten tuolla on vielä tommonen joulumuorin näköinen henkilö. Taitaa kyllä olla joulumuori Päivi. Tervetuloa kaikille. Mehän seisotaan nyt Suomen suurimman valkokuusen alla.
Ja se on semmoinen emokuusi, johon täällä Heinolassa aina sytytetään jouluvalot. Tässä on hyvin lyhyt ohjelma, eli ensin musiikkiopiston lapset laulavat jouluisia lauluja. Sen jälkeen Eeva Rantala lukee legendan joulupuusta. Sen jälkeen me kaikki yhdessä lauletaan Oi kuusi puu ja toivotaan, että valot syttyvät kuusi puuhun. Ja sen jälkeen me lähdetään kulkueena torille ja yrittäkää pistää mieleen kolme laulua, joita me yritämme sitten laulaa siinä matkalla tuon Päijyön esilaulajana ja muut sitten laulamme mukana. Eli siellä on sellaiset laulut kuin Tuiki Tuiki Tähtönen, sitten Petteri Punakuono ja Joulupuu on rakennettu. Katsotaan, ehditäänkö kaikki kolme laulua laulaa, kun pääsemme tuonne torille. Ja sytyttäkää lyhtyihin nyt jo valot ja viedään se valo täältä Albertan valkokuuselta, täältä emokuuselta sitten tuonne torille. No niin, aloitetaan, eli ensimmäisenä musiikkiopiston taidepainotteisen kerhon lapset. Maailmaan neljä enkeliä. Heidän tehtävänään oli etsiä joulupuu. Ja enkelit lensivät läpi sinisen, tähtiä täynnä olevan avaruuden, kohti pohjoista talven maata. Ne enkelit olivat nimeltänsä usko, toivo, rakkaus ja ilo. On löydettävä puu, jonka oksistossa on pyhä ristinmerkki. He sanoivat, puun täytyy kukoistaa läpi vuoden, jotta ihmiset uskoisivat, että pimeys väistyy ja elämä voittaa. Ja antoivat sille
voiman vuodesta toiseen ilahduttaa ihmissydämiä. Tervehdys kaikille ja hyvää joulun odotusta. Ja nyt jännittävä hetki, että kun laulamme Oi kuusi puu, niin saavatko kuusemme ja tämä rantapuisto valoa tähän pimeyteen? Ja saadaanko tämän laulun myötä? Oi kuusi puu ja lehväs uskollisen. Sä vihanoitset kesäisin, tuot lehväs talven tuiskuihin. Oi kuusi puu, ja lehväs uskollisen. Oi kuusi puu, ja lehväs uskollisen. Myös aina joulun aikaan sä saavut meidän majaan. Oi kuusi puu ja lehväs uskollisen. Oi kuusi puu ja lehväs uskollisen. Oot tervetullut tutuas, kun annat meille lahjojas. Oi kuusi puu, ja lehväs uskollisen. Laulun taika tapahtui. Kiitos teille kaikille ja nyt lähdemme sitten pikkuhiljaa kohti toria ja sytyttämään myös torillemme lisää valoa tähän pimeyteen. Joulupukki! Kaikki lapset maailman tähtösiä katselee, miettivät miks loistaa ne. Maahan asti valaisee, kaikki lapset maailman tähtösiä katselee. Aatto ilta pitkä on, taivaan haloton. Petteri vois nenältään valon tuoda pimeään. Petteri siitä asti kulkapukit kiskoen. Aumelevat suosti, kiitos sulle Jeesuksemme, kallis vapahtajamme, kun sä tulit vieraksemme, paras joululahjamme. Kaikki tänne Heinolan torille ja jatketaan täällä vuoden 2015 joulun avajaisia tai joulun avausta. Mutta pidemmittä puheitta. Tori on tällä hetkellä aika pimeänä ja pitäisi saada valoa tänne. Niin pyydetään Päivi Niemiaho tänne esilaulajaksi ja toivon mukaan laulun aikana sitten saadaan vähän valoa lisää tänne torille. Ole hyvä Päivi. No niin, tervehdys taas. Äsken me aloitettiin tosiaankin tuolla Albertan valkokuusen juurella lyhtykulkujen kanssa ja siellä tapahtui tämä musiikin ihme, laulun ihme, eli kaikki puut ja tähti taivas, niihin saatiin valot. Ja katsotaanpa sitten, miten käy täällä. Ja sitten meillä lauluna olisikin täällä torilla sitten nyt syttyy valot tuhannet. Katsotaanpas. Miten käy? Nyt syttyy valot tuhannet, myös tänne Pohjolaan. Ja taivaalta tähtöiset jo luovat loistettaan. Taas yli koko maailman käy tieto verraton.
Jo syntyi poika Jumala, jo Kristus tullut on. Oi Betlehemin tähtönen, luo valos päälle maan. Tuo joulurauha suloinen, myös maajan matalaan. Nyt avaa ovet sydänten, ne siitä rauhan saa. Kas loistei joulutähtösen, tuo rauhan maailmaan. Ihanaa valoisaa joulun odotusta. Kiitos. No niin, saatiin valoa torille. Mitä mietteitä tai onko nyt nämä valot tarpeeksi hienot tähän joulun odotuksen odottaa joulun odottamisen odottamista varten? Hyvä. Seuraavana pyydetään lavalle hyvän joulun toivotuksen lausumaan Heinolan kaupunkisydän ry:n puheenjohtaja Irja Mällönen-Valkeinen. No niin, hyvää iltaa minunkin. Kuuluuko tämä? Hyvää iltaa minunkin puolestani ja oikein hauska nähdä, että meitä on näin paljon täällä ihailemassa meidän Heinolan hienoja jouluvaloja. Tämä on niin kutsuttu joulupuukaupunkitapahtuma. Ja mistä tämä tapahtuma sai alkunsa 5 vuotta sitten? Silloin suunnittelimme Heinolassa, että haluaisimme tänne valaistuja puita. Ja mietimme, miten näitä puita tänne saisimme ja mitä ne voisivat olla. Olisivatko ne joulukuusia? Kuusihan on perinteisesti liittynyt jouluun. Ja ihan näillä sanoilla haluan teille kaikille tosiaan toivottaa valoa, rauhaa ja hyvää joulun odotusta. Kiitos teille. Seuraavana Heinolan kaupungin joulutervehdyksen tulee meille tuomaan valtuuston puheenjohtaja Juuso Seppälä. Tervetuloa. Sanotaan, että elämässä jokaisen on löydettävä oma juttunsa. Tämä pätee ennen kaikkea meihin ihmisiin, mutta ennen kaikkea myös organisaatioihin ja tämänkaltaisiin suurempiin toimijoihin, yrityksiin, yhdistyksiin ja aivan yhtä lailla kaupunkeihin. Niin ikään Heinola on kaupunkina etsinyt ja löytänyt omat juttunsa. Näin meidät tunnetaankin muun muassa terveysliikuntakaupunkina, mikä on minun mielestä äärettömän innostava erikoistumisalue. Mutta kiitos aktiivisten kaupunkilaisten ja yhdistystoimijoiden, niin meidät tunnetaan myös muista teemoista ja asioista. Olemme nimittäin julistautuneet Suomen joulupuukaupungiksi. Kauniista rantapuistosta ja vesistöstä ammentava pienkaupunkimiljöömme eittämättä sopii tällaiselle valonleikille. Hyvät kaupunkilaiset, Heinolan kaupungin puolesta toivotan teille rauhaisaa joulua ja ylipäätään oikein hyvää loppuvuotta. Kiitos. Kiitoksia Juuso. Herra joulupukki. No niin, heissan. Oikein hyvää joulun odotusta kaikille. No niin, joulupukki on ollut siis aamusta alkaen täällä torilla ja lapset on päässyt sua tapaamaan. Niin onko sun luona nyt käynyt niin kuin tarpeeksi heinolalaisia lapsia, että sä nyt tiedät, että mitä
lahjoja tänne sitten kuukauden päästä, vähän vajaan kuukauden päästä, niin koteihin tuodaan. No lapsi on käynyt aivan hirvittävän paljon. Tämä on ollut erittäin hieno monikulttuurinen päivä. Kaikki muut lapset on melkein käynyt, paitsi yksi Juuso-poika ei ole käynyt. Olisikohan tämä Juuso ollut se äskeinen lavalla ollut herra? Saattaa olla hyvin saman näköinen. No niin, mikä on ollut lapsilla nyt tällainen mieleisin tämän vuoden joululahja toive? Onko niissä ollut eroja, että mitä tytöt tai pojat on toivonut nyt jouluna? No, kyllä ne aika lailla perinteisiä leluja on, mitä toivotaan, mutta kyllähän nuo puhelimet on nyt se ykkösjuttu tänä jouluna. No niin, mitäs sitten kun tulit paikalle, niin sulla oli poro täällä, mutta niin ei ollut punainen nenä porolla. Mitä Petterille oli nyt tapahtunut? Ihan tällainen, kaikkia on askarruttanut tämä kysymys, että missä Petteri on? No, se on semmoinen juttu, että kun ei ole lunta, niin ei se kuon ole vielä muuttunut punaiseksi. Ja nyt sitten samalla kun joulupukki lähtee tuonne vähän karamellia jakamaan, niin saamme kuulla Heinolan musiikin ystävien puhallinorkesterin joulumusiikkia. Olkaa hyvä. Paketoinnissa. Niin kun minä kirjoitan teidän nimiänne paketteihin, niin kirjaimista tulee lihavia. Minä näes kastan töpöhäntäni musteeseen ja kirjoitan sillä niin kuin näin. Kirjoitetaanpa vaikka napakontio. N. A. K. A. Sinä kans. Hauskaa ja joulua. Hauskaa joulua. Niin. Oi. Nyt te ymmärrätte varmaan, että minkä takia pakettikorteista ei saa aina selvää. Ei tämä minun hommani mikään ihan helppo. On kuningatar pohjoisten tuulten, jään valtiatar ylhäinen. On koittanut jälleen aika talvisten voimien työn. Lumen pimeän etelän metsiin tuon. Minä rohtinatar pakkasen yön. Taivaalla tähti vyö kirkkaana loistaa, viestiä jouluyön tuikkeen sattoistaa. Taivainen kirkkaus, riemuisa julistus, kynttilä.
Miksepä vois, koska juurihan minä sanoin. Oh, the weather outside is frightful, while the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I bought some corn for popping. The lights on the way down low, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow! Ja nyt alkaa joulun odotuksen aika! Hyvää joulua!